Meillä on tässä kitara nyt, jossa on nauhaton kaula ja A-kieli on viritetty 110 hertsiin. Sitten voidaan lähteä muodostamaan tähän viritysasteikkoa harmonisista taajuuksista. Eli kun kielen pituus puolittuu, niin taajuus kaksinkertaistuu. Ja kielen pituus meillä on... ...65,5 senttimetriä. Ja tässä meillä nyt on oktaavit. Ensimmäinen oktaavi puolessa välissä. Seuraava oktaavi taas puolessa välissä. Ja niin edespäin. Ja seuraavaksi voidaan hakea kvintit, eli kolmasosat. Ja seuraavaksi haetaan kvartit, eli neljäsosat. Ja seuraavaksi haetaan isot terssit, eli viidesosat. Ja seuraavaksi haetaan pienet terssit, eli kuudesosat. Ja tässä välissä voidaan kokeilla, että miltä nämä luonnolliset harmoniset taajuudet kuulostaa. Ja sitten me voidaan kokeilla soittamalla nämä huiluäänet. Eli koskemalla tästä vaan kielen päältä. Sitten voidaan vähän kokeilla, että miltä tämä meidän skaala kuulostaa. Selvästikin siihen voisi vielä vähän lisätä jotain, eli lisätään siihen iso sekunti, eli yhdeksäsosa. Kokeillaan, miltä näyttää perustaajuus ja harmoniset ylätaajuudet, kun soitetaan tuosta oktavin kohdalta. Ja tuosta spektristä nähdään, että ylätaajuudet löytyy tuolta kertomalla alkuperäinen taajuus kokonaisluvuilla. Okei, soitetaan täältä mikrofonien kohdalta. Korkeammat taajuudet korostuu. Sama tietysti, jos otetaan täältä kielen toiselta puolelta. Ja oktaavin kohdalta. Ja aivan täältä tallan kohdalta. Ja sitten voidaan kokeilla, miltä nämä A-kielen harmoniset ylätaajuudet näyttää taajuusmittarilla.
ja kuunnellaan, miltä tämä asteikko nyt kuulostaa. Molli. Ja vielä kerran duuri.